Ja siis tää jatkuu. Mulla on loppu puhelimesta akku. Just kun Lari laski, nyt mä lasken. Vähän ärsyttää, kun täällä on kylmää. Täällä on niinku... Mä niinku... Hei! Näettekö kitun? Mä kävin hakeen puhelimen. Mä kuvaitas. Hyvä. Lari, mä sain puhelimen takas toimii. No kyllä. Lasken mä. En mä halua kuvata. Ei mennä pakko kuvata. Mä haluun. Lari. Okei, me kuvataan. Mikä? Helikopter! Laske! Ei hän! 60. Joo. 50. 50. Eli siis nyt Samu ja Larin vuoro. Kanaitaukseen! Siis Lari on tällainen kunnon penttileija. Niin mä menen tähän. Se mut ei vie. Mä sen Nellin tuon. Kyllä me voi olla täällä. Onko kanavissa poikia? Mitä tuo? Ei saa. Muuten tää teette. No tää oli piilo. Kummat sä Mä näin jonkun sinisen sokkuulassa. Se oli mun puhelin! Löysit se Roniekin? Mä mietin, kun te lähditte tänne, niin että te on voinut mennä mulle kuin tonne tai kotaan. Tai tonne. Otas mä näytän, mitä se heitetään. Avoittaa se Afrikkaa. Roni laittaa eikö? Joo, mutta Aavo heitä tää kana nopee. Mä lasken nyt 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Joo, mä lähden jos mä sitä haittaa tikkaa. Noniin. Ei vittu. Tulla! Eikö en tuu sittenkään. Mä käyn kattoo yhden jutun, mutta mä tuun ihan just. Joo, tää on tällainen niinku blä. Tää on tällainen... Mitä? Tuolla en täysin juoksen puuliitarilla. Tuolla
jäässä. Mä veikkaan nyt taktiikka. Kiertää talo. Mennä puuliiteri olla siellä. Mutta luulen, että mä oon tyhmä. Tänä mä kyllä on. Niinkö? Siis silleen, että mä en tajua. Eiks ne ei mene sinne? Nyt pitää olla hiljaa. Vittu se on. Ja vitsi. Ei kärry sen takia. Ula. Ja maskalla. Älä vittu jaksa. Koittaa munkia käyntiin. Mitä ne tekee? Ja en mä tiedä miltä se toi tulee. Että on ihan kiva. Nyt mä voin puhua taas niinku... En tiedä onks mä puhunut vähän tällaisen... Joo, tällaisen vähän, mutta... Mä voin puhua vähän kuulempaa. Mutta siinä on se, että jos ne kuulee mut... Siellä on Lari! Jaapo! Mä näen Larin pää ja persee! Lari ja Aapo nähty! Lari näkyy eka! Tyhmät! Te jäitte! Lari sä lasket! Miks? Niin, mutta mä löysin teidät. Mä kauan kesti viimeksi. En mä tiedä. Maria ajatteli mennä seuraavaan. Lukikkaa mut tänne peräluukkuun, niin Joo! taisit päästä sieltä. Joo, sitkö sä tuut oikeesti? Joo. Nää pitää ampua. Ei me saada. Älkää heittäkö. Mikä tää on? Ota tälläkin. Älkää heittäkö sitä. Se ei saa varmaan hajota. Lähdetäänkö tähän laitetaan sitä? Se olisi pehmusteet Larille. Juu, mä